Tämä on siitä kiva paikka, että luonto löytyy täältä tosi läheltä. Mä rakennan tänne 4 omakotitaloa. Perhehali. Mä oon tosi ylpeä kulta, että sä vihdoinkin onnistuit. Ja sä missä ongelmissa ole? Ei. Mitä sä teet Ruotsissa? No, on perintäommi. Se on mun pikkuveli. Ei mitään riskejä. Niin kuin mä lupasin. Nää ajat nyt on mitä on ja tää luottolama. Tää tilannehan nyt muuttuu aika paljon, koska sanoit virheellistä tietoa näiden valmiiden kohteiden myyntitilanteesta. Mä johdettiin harhaan. Mä pystyn maksamaan teille. Miksi sä ylipäätään tulit multa apua? No ajattelin vaan, kun sä nyt kuitenkin oot mun isä. Niin. Se on mulle ihan vitun sama, mistä sä kaivat ne rahat, kunhan ne on mun tilillä ensi viikolla. Tule ulos, niin katsotaan! Lopeta! Tai alkaa tapahtua. Kato kuule peiliin, kuka puhuu! Ei jumalauta! Luota? Joo. Sali luota. Joo. Nyt sä kuulet sä mua! Rakastan sinua. Nyt sä lähdet.